Olemme olleet yhdessä 10 vuotta ja meillä on 6-vuotias tytär, joka on minulle kaikki kaikessa. Sain selville vuosi sitten, että mieheni pettää minua 30-vuotiaan työntekijänsä kanssa. Hänen miehensä, kutsutaan häntä vaikka Johniksi, 35, otti minuun yhteyttä, hän oli sydänsärkynyt ja ajatteli minun tarvitsevan tietää. Hän antoi minulle tekstiviestejä ja päivämääriä heidän ollessaan hotelleissa. Tunnistin mieheni kirjoitustyylin ja tunsin toisen naisen. Olin nähnyt hänet useita kertoja käydessäni mieheni työpaikalla. Hän oli aina ollut ystävällinen ja miellyttävä minua kohtaan, hemmotellen aina tytärtäni. Kysyin Johnilta, mitä hän haluaisi tehdä, ja hän sanoi olevansa vielä epävarma. Niinpä ehdotin, että meidän olisi hyvä tavata, ja hän suostui. Kerroin hänelle elämäntilanteestani ja siitä, että en ole tällä hetkellä töissä. Pandemian jälkeen menetin työni, enkä nyt taloustilanteen takia ole löytänyt mahdollisuuksia työllistyä. Sen sijaan olen opiskellut viimeiset 2 vuotta. Jos eroan nyt, en usko pystyväni tarjoamaan tyttärelleni tarpeeksi. Se todennäköisesti johtaisi siihen, että mieheni saisi päähuoltajuuden, koska hän on perheen pääasiallinen elättäjä. Kysyin häneltä, voisiko hän odottaa muutaman kuukauden, toivottavasti pidempäänkin, ja yllätyksekseni hän suostui. Kiitin häntä runsaasti, mutta hän kertoi olevansa yhtä epävarma siitä, mitä tehdä. Niinpä hän on valmis odottamaan. Toinen nainen on myös 3 lapsen äiti aiemmasta suhteestaan, ja hän pelkää, että tämä mies kieltäytyy päästämästä häntä lastensa elämään, koska hän ei ole lasten isä. Pysyimme yhteydessä, hän soitti minulle muutaman kerran viikossa, ja pian aloimme puhua muista asioista kuin epäonnistuneista avioliitoistamme. Sen jälkeen aloimme käydä kävelyillä, kahvilla, elokuvissa ja niin edelleen. Huomasin ajattelevani häntä usein hymyhuulillani, hän oli ensimmäinen ajatukseni aamulla ja viimeinen illalla. Viimeiset 3-4 kuukautta mainitsimme varmaankin puolisojamme kerran tai 2, puhuimme kaikesta muusta, ja hän saa minut aina nauramaan. Hänkin ajattelee, että olen hauska. Hymy. 2 viikkoa sitten olimme piknikillä, ja hän vain puhkesi sanomaan, luulen, että olen rakastunut sinuun. Kun hän sitten selitti, se vain vahvisti sen, että minäkin olen rakastunut häneen. Hän sanoi aluksi olleensa epävarma näistä tunteista ja selitti sen sillä, että 2 petettyä ihmistä lohduttavat toisiaan. Mutta sitten hän tajusi, ettei ollut enää rikki, että hän jopa koki vaimonsa pettämisen siunauksena, koska se johti hänet minuun. Tunsin täsmälleen samoin. En tiennyt mitä sanoa. Kerroin hänelle, että pelkään, että nämä tunteet ovat väärät ja ne häviävät, kun vapaudumme niistä, jotka ovat satuttaneet meitä. Hän vain hymyili minulle ja sanoi olevansa valmis ottamaan riskin vain selvittääkseen. Hän suuteli kättäni, koska ajattelin meidän edelleen olevan naimisissa, ja jos jotain tapahtuisi, miten olisimme parempia kuin puolisomme. En tiedä mitä tehdä nyt. Huomaan haaveilevani hänestä, hänen tapaamisesta tyttäreni kanssa, hänen suutelemisestaan, heräämisestä vierestään joka aamu. Minulla on vielä 1 lukukausi jäljellä, ja sitten todennäköisesti löydän työn. Minulle on jo tarjottu joitakin työmahdollisuuksia opintojeni päätyttyä. Olen kiittänyt Johnia niin monta kertaa siitä, että hän on ollut niin kärsivällinen kanssani kaikessa. Arvostan sitä, että hän odottaa minua saattamaan elämäni järjestykseen ennen kuin paljastamme puolisomme, jotka eivät todellisuudessa näe toisiaan enää niin usein kuin ennen. Hän sanoi olevansa iloinen voidessaan auttaa ja haluaa vain oikean suudelman kiitokseksi, kun kaikki on ohi. Tavoitteeni nyt on turvata työni ja lähteä tästä avioliitosta. Olenko surkea halutessani antaa mahdollisuuden minulle ja Johnille ja nähdä, mihin se johtaisi? Voivatko 2 rikkinäistä sydäntä todella löytää onnea yhdessä, kun heidän rakkaustarinansa alkoi kuten meidän? Päivitys 1, hei taas, tämä ei ole päivitys, koska elämässäni ei ole tapahtunut mitään uutta, mutta olen tuntenut olevani niin alamaissa viime aikoina, ja tunteeni ovat aivan sekaisin. Toivottavasti tämä teksti auttaa minua selvittämään tunteitani. Pahoittelen, jos se tuntuu sekavalta, mutta juuri näin tunnen juuri nyt, hämmennykseltä. Ja pahoittelen, mutta tästä tulee pitkä ja töyssyinen matka kuten edellisestäni.
Olen edelleen kiireinen opintojeni kanssa, etenkin nyt lomien lähestyessä. Sen jälkeen minulla on tauko tammikuun 16. päivään ja viimeisen lukukauden alkuun asti. Minulla on 2 työtarjousta, toinen palkaton harjoittelu huhtikuusta lähtien. Pidän tästä työstä paljon, koska työskentelisin suurimman osan päivistäni kannettavan tietokoneen ääressä. Toinen työtarjous on enemmän toimistotyötä, mutta paremmalla palkalla. En tiedä, miten huoltajuusjärjestely tulee olemaan, mutta tuntuu, että työ joustavammilla työajoilla sopisi minulle paremmin. Syy, miksi kirjoitan nyt, on se, että tapasin Johnin eilen. Jos muistat edellisen viestini, päätimme olla tapaamatta toisiamme, ainakaan niin usein, sen rakastan sinua keskustelun jälkeen. Pysyimme hyvin tuossa lupauksessa, mutta tapasimme kuitenkin kerran sen jälkeen, kun kirjoitin tänne, ja jatkoimme tekstiviestittelyä ja soittelemista päivittäin. Eilen tapasimme Johnin aloitteesta. Saavuin puistoon tavalliselle tapaamispaikallemme, ja John oli jo siellä. Hänellä oli kukkia, kahvia ja kakkua, rakastan kakkua, ja hän kertoi, että meillä olisi pieni juhla. Hän sanoi, että tänään oli se päivä, kun tapasimme ensimmäisen kerran vuosi sitten. Kyllä, se oli, muistan sen päivän erittäin hyvin. Silloinkin satoi, mutta oli paljon synkempää. Muistin, miten rikki ja epätoivoinen olin, tuntui kuin maailmani olisi loppunut. Puhuimme paljon edistyksestämme ja siitä, kuinka paljon vahvempia me molemmat nyt olemme. Hän sanoi rakastavansa minua, ja se oli kaikki mitä voin tehdä, etten vain hyppäisi hänen syliinsä. Hän on niin ihana. Kotiin päästyäni mieheni oli jo noutanut tyttäremme, ja he huvittelivat yhdessä ja nauttivat ajanvietosta. Tunsin niin paljon surua ja pelkkää kauhua kasautuvan sisälleni. Mitä teen? Mitä me teemme, me kaikki? Syyllisyys, joka valtasi minut nähdessäni tyttäreni onnellisen ilmeen leikkimässä ruoallaan, en kestänyt sitä. Mieheni ja toinen nainen eivät ole lähettäneet lainkaan viestejä tänä kuukautena, eivätkä he ole tavanneet, tai ainakaan niin pitkälle kuin Dijon ja minä tiedämme. He tietysti työskentelevät yhdessä, joten emme tiedä, onko suhde laantunut vai ovatko he vain oppineet olemaan varovaisempia. Mutta mieheni on ollut huomaavaisempi kotona, lämpimämpi ja läsnäolevampi. Hän sanoo rakastavansa minua koko ajan ja että kaipaa minua. En ole ollut intiimi hänen kanssaan siitä lähtien, kun sain tietää suhteesta. Jo pienikin kosketus hänen puoleltaan ärsyttää minua, ja kaikki kauniit sanat tai kohteliaisuudet häneltä saavat minut kierimään tuskissani. Haluaisin vain huutaa, valehtelija, ja tunnen pettäväni Johnia hyväksymällä mieheni hellyyden osoitukset. Halveksunta itseäni kohtaan muuttuu sietämättömäksi. Tee tästä ymmärrettävää, ole hyvä. Katsoin miestäni ja yritin muistella, mikä minussa hänessä oli niin rakastamisen arvoista, mutta en pystynyt. Kaikki mitä näin, olivat hänen viestinsä hänelle siitä, miten mahtavaa viime kerralla oli ollut ja mitä hän halusi tehdä seuraavaksi, kaikki ne asiat, joita hän aikaisemmin sanoi haluavansa tehdä ja teki minulle, jotka saivat minut tuntemaan itseni niin erityiseksi. Yritin ajatella rakkautta, mutta näin vain Johnin kasvot. Tunsin valtavaa raivoa ja vihaa miestäni kohtaan, mutta myös itseäni ja Johnia kohtaan. Miestäni kohtaan, koska hän hajotti meidät ja toi tämän sotkun päällemme, ja itseäni kohtaan, koska tunsin, etten yrittänyt tarpeeksi kovasti, kun sydämeni oli toisen miehen hallussa. Olenko antanut periksi liian helposti, koska rakastan Johnia ja tytärtäni? Hän on se, joka joutuu kärsimään, kun näkee kodin hajoavan, koska isä on itsekäs, ahne petturi, eikä äiti yritä tarpeeksi pelastaakseen avioliittoaan, vaan haikailee toisen miehen perään. En pystynyt hallitsemaan vihan, katkeruuden ja syyllisyyden tunteitani, joten kirjoitin Johnille pitkän viestin ja kerroin hänelle kaiken tämän ja enemmän. Hän yritti soittaa minulle, mutta en pystynyt vastaamaan hänelle. Sydämeni oli kurkussani. Kerroin miehelleni, että halusin nukkua tyttäreni huoneessa tänä yönä, jotain mitä olen tehnyt paljon tämän kaiken alkamisen jälkeen. Itkin koko yön katsellen hänen kauniita, rauhallisia ja onnellisia kasvojaan. Tänä aamuna Dion soitti minulle jälleen ja puhuimme yli tunnin. Hän oli hyvin hillitty ja kuulin pelon hänen äänestään.
Hän sanoi kunnioittavansa toivomustani ottaa taukoa toisistamme, mutta myös muistuttaakseen, että vaikka olin heikoimmillani, tiesin silti täsmälleen mitä halusin, ja valitsin jäädä turvatakseni tulevaisuuteni ja tyttäreni. Olet nyt liian lähellä tavoitettasi kompastuaksesi ja kaatumaan. Hän sanoi rakastavansa minua, ja ettei koskaan ole tuntenut näin, ja että hän odottaa. Itkin hyvän tunnin sen jälkeen, ikävöiden jo hänen ääntään. Tiedän, että avioliittoni on korjauskelvoton, ja teen oikein jättäessäni sen, vaikka tunnenkin jatkuvaa syyllisyyden tunnetta, joka kytee pinnan alla ja nousee silloin tällöin, herättäen minut öisin. Mutta minun täytyy tehdä tämä nyt yksin. Haluan katsoa taaksepäin ilman katkeruutta. Syyllisyys tuskin koskaan häviää kokonaan, mutta ainakin se ei enää näy Jonin kasvoilla. Hän ei ole enää kuvioissa, joten siinä on ollut tapahtumia elämässäni. Kerroin, ettei tämä ollutkaan varsinaisesti päivitys, ja olen pahoillani, että se on pitkä ja sekava, mutta siinä kaikki mitä minulla on juuri nyt. Editointi, en jää avioliittooni. En tiedä, onko englantini näin huono vai eivätkö ihmiset vaivaudu lukemaan pitkiä ja tylsiä purkauksia. Pahoittelen molempia, mutta olen järkyttynyt siitä, miten paljon kommentteja ja hyökkäyksiä minua kohtaan ihmisenä ja äitinä tuli siitä, että pysyn pettävän mieheni kanssa. Voisitteko kertoa, missä kirjoitin jääväni? Lopetin suhteeni Johnin kanssa, kyllä, mutta se ei ollut siksi, että palaan takaisin miehelleni. Missä kirjoitin, että jäisin hänen kanssaan? Jay on nyt jättänyt vaimonsa. Lyhyt päivitys, moi kaikille. Tiedän, että viime kerralla täällä oli dramaattinen jakso, ja vannoin, etten päivitä enää, mutta olen nainen, voin muuttaa mieleni, jos haluan. Viime kerralla olin ylittynyt määrästä kommentteja ja viestejä minusta huonona äitinä, enkä vain kestänyt sitä. Mutta tänään minulla on pieni päivitys. Se ei koske minua, se koskee JNÄää. Johnin äiti on sairas, hän asuu toisessa kaupungissa, noin 7-8 tunnin ajomatkan päässä. John meni tapaamaan häntä ja lähetti minulle viestin ennen lähtöään. Hän pyysi anteeksi viestittelyä, koska meidän ei pitänyt pitää enää yhteyttä, mutta halusi kertoa minulle olevansa poissa kaupungista. Ajelin sinne torstaina, koska se kuulosti vakavalta. Saavuin sairaalaan noin keskipäivällä. Hänen äitinsä näytti kurjalta, hänen äitinsä ei ole edes vanha, hän on 58-vuotias. Sydämeni särkyy. Pystyin olemaan vain tunnin ennen kuin lähdin takaisin kotiin. Tunnen niin syyllisyyttä jättäessäni hänet yksin, hänen sisarensa asuvat toisella puolella maailmaa, eivätkä he ehdi lentää kotiin ennen joulua. Perjantaina JN tuli kotiin ja päätti avioliittonsa. En tiedä kaikkia yksityiskohtia, mutta hän ei maininnut hänelle tietävänsä hänen uskottomuudestaan, vain ettei ollut enää onnellinen ja halunnut erota hänestä. Hän lähetti minulle viestin ja kiitti minua vierailustani hänen ja äitinsä luona sekä kertoi haettavansa eroa vaimostaan. Hän muuttaa takaisin kotikaupunkiinsa ollakseen äitinsä lähellä. Hän lähti eilen, mutta hän palaa vielä kerran noutamaan loput tavaransa. Vaikka ymmärrän häntä ja vaikka emme enää näkisi toisiamme, kaupunki tuntuu tyhjältä ja synkältä ilman häntä. Päivitys 3, moi taas. Pahoittelen, että poistin tilini. Olen hyvin uusi tässä, enkä vain kestänyt saamaani kritiikkiä, joten poistin tilini. Olen nyt ymmärtänyt, että internet ei ole velkaa minulle kohteliaisuutta ja ihmiset kertovat mielipiteensä, koska olen tuonut oman tarinani esille, ja se tekee siitä, arvaan minä, ok ihmisille sanoa loukkaavia asioita, koska valitsin jakaa tarinani. Olen oppinut, että voin poistaa kaikki yksityiset viestit, joten jos sinulla on jotain ikävää sanottavaa, ole rohkea ja kirjoita se kommentteihin. Vaikka toivon vähemmän negatiivisia kommentteja tällä kertaa, koska ihmiset olivat pääasiassa vihaisia siitä, että otin aikaa lähteäkseni miehestäni. Onneksi tilini on poistettu, mutta löysin kaivamalla alkuperäiset viestini. Olen sisällyttänyt ne tänne niille, jotka eivät ole seuranneet tarinaani. Olen edelleen vahva opinnoissani, ja kuten sanoin, olen saanut työpaikan huhtikuussa kohtuullisella palkalla, joka kasvaa 30% valmistumiseni jälkeen 2 kuukauden kuluttua.
Olen myös allekirjoittanut vuokrasopimuksen asunnosta muutaman korttelin päässä tyttäreni koulusta. Et voi kuvitella onneni määrää, kun löysin asunnon. Mutta ennen kaikkea, he hyväksyvät huonon luottotietoni. Kun en ole saanut tuloja yli 2 vuoteen, uusi työsopimukseni ja suositus riittivät, ja minun täytyy maksaa 3 kuukauden vuokra etukäteen. Saan avaimet myös 1. huhtikuuta. Minun täytyy vielä puhua lakimiehen kanssa. En vain halua heittää rahojani ennen kuin olen lähempänä ja tarvitsen apua. Olen löytänyt voittoa tavoittelemat oman järjestön naisille, johon voisin soittaa ja pyytää tietoja ja neuvoja. En ole oikeastaan väkivaltaisessa avioliitossa, mutta heillä on kokemusta kaikenlaisista avio- ja avioero-ongelmista. Kuten sanoin, kun sain tietää mieheni pettäneen minua, seksielämämme hiipui. Alussa mieheni ei näyttänyt välittävän siitä, ehkäpä ei, varmasti koska hänellä oli joku toinen, joku uusi. Mutta ajan myötä, siitä on kulunut jo yli vuosi, ja voi Jumala, tämä on ollut elämäni pisin ja silti lyhyin vuosi. Ajan myötä hän alkoi osoittaa minulle taas hellyyttä, yrittäen olla intiimi kanssani. Välttelin häntä kuin ruttoa. Hän ei koskaan painostanut minua, mutta hän alkoi käydä hermostuneeksi ja tunsin hänen turhautuvan. Luulen, että hänen suhteensa oli sammunut siihen mennessä, tai ehkä se ei ollutkaan niin hauskaa ja jännittävää heille. En tiedä. En ole asiantuntija suhteissa. Yli 2 kuukauden ajan hän on yrittänyt avata keskustelua olemattomasta seksielämästämme, mutta kerroin vain, että minulla ei ole halua tai että olen kiireinen. Koska tämä on viimeinen opiskeluvuoteni, olen pystynyt pitämään hänet loitolla. Ja vaikka selitykseni ja tekosyyni saivat hänet tyytyväiseksi, ne olivat riittävän hyviä pitämään hänet loitolla. Siihen asti, kunnes noin viikko sitten, kun hän halusi keskustella tästä vakavasti. Kerroin hänelle jälleen, että olin kiireinen ja että seksuaalinen haluni on hyvin alhainen. Se on. Hän sanoi, että kyse ei ollut pelkästään seksistä, meillä ei ole intiimiä suhdetta. Hän tuskin saa olla lähelläni. En puhu enää hänelle, kuin en tekisi enää vaivaa. Kysyin häneltä, voisimmeko vain odottaa joulun jälkeen, koska olen liian kiireinen, enkä halunnut pilata sitä tyttärellemme, joka rakastaa joulua. Sitten hän sanoi jotain, mikä laukaisi jokaisen hörmoni, jotain siihen tapaan, että se ei ole terveellistä avioliitolle, kun toinen kumppani laiminlyö toista, koska silloin alat etsiä jotakuta muuta. Sanoin vain, että se ei ollut totta, koska hän alkoi nukkua hänen kanssaan kauan ennen kuin aloin laiminlyödä häntä. Hän oli täysin järkyttynyt. Aluksi hän yritti tietää lisää, ehkä hän kuuli väärin. Sitten hän alkoi kiistää sen, sitten keksi selityksiä, sitten alkoi pyytää anteeksi. Sitten hän alkoi kysellä yksityiskohtia ja mitä suunnitelmani olivat. Kun kerroin hänelle työstäni ja uudesta asunnostani, hän alkoi vedota, yrittäen pitää minusta kiinni. Nyt viime viikolla hän on yrittänyt puhua minulle joka päivä, ja olen ollut rauhallinen hänen kanssaan. Hänellä oli niin monta kysymystä, miksi en kertonut hänelle aiemmin. Ainakin hän olisi voinut selittää, että hänelle nainen ei merkitse mitään, suhde päättyi, hänellä ei ollut tunteita häntä kohtaan, se oli vain fyysistä, hän rakasti minua eikä ketään muuta. Ajattele tytärtämme. Hän katui tekemisiään, ja siksi hän lopetti sen. Miksi en ollut enemmän vihainen? Kerroin hänelle, että olin surrut meitä vuoden ja että olen päässyt siitä yli nyt. Hän ajatteli silti tätä epäreiluksi, koska tämä on hänelle kaikki uutta. Kerroin hänelle työstäni, uudesta paikastani, ja pyysin häntä olemaan kärsivällinen ja ajattelemaan ensin tytärtämme ja laittamaan hänet ensin kaikessa tulevassa. Olisin voinut silloin ja siellä kohdata hänet rehellisesti. Olkaamme rehellisiä, olisimme voineet yrittää korjata tilanteen terapian ja jonkin vaivan avulla, koska hän ei ole koskaan rakastanut ketään niin kuin minua. Hän jättäisi kaiken muun yrittääkseen tehdä sen minulle oikein. Mutta valitsin salailun, juonittelun ja suunnittelun elämääni ilman häntä, samalla teeskennellen, että kaikki oli hyvin. Vai olinko? Aloin itkeä ja pyysin häntä, että hän olisi niin vihainen kuin olikin minulle, ettei hän purkaisi sitä tavalla, joka vaikuttaisi tyttäreen. Sanoin hänelle, että tein kaiken tämän hänen takiaan.
En halunnut hänen näkevän meidän riitelevän, en halunnut lähteä ilman keinoja tarjota hänelle hyvää elämää. Nyt hän on niin vihainen minulle koko ajan, hän tuskin katsoo minua. Hän on edelleen lempeä tyttäremme kanssa, mikä on lohduttavaa. Nukun useimpina öinä tyttäreni huoneessa. En tarkoittanut sen räjähtävän näin nopeasti, mutta voit käyttää koko aikasi suunnitellen ja valmistautuen täydelliseen lähtöön, silti elämä ei ole koskaan ollut ennustettavaa. En kadu purkaustani, ehkä aika oli kypsä joka tapauksessa. Aion jatkaa viestintää hänen kanssaan siitä, kuinka tärkeää on pysyä kohteliaana toisillemme. Hän on nyt vihainen ja tuntee itsensä petetyksi ja huijatuksi ja ymmärrän kaiken sen, mutta tarvitsen hänen laittavan syrjään loukkaantumisensa ja ajattelevan tytärtämme niin kuin minäkin tein. Hän pääsee ajan myötä yli tuosta tuskasta. Pahoittelut jälleen pitkästä viestistä ja kielioppikorjauksesta. JM puolestaan on avioeron prosessissa. Hän on muuttanut takaisin kotikaupunkiinsa, koska hänen äitinsä on hyvin sairas ja peloissaan. Hänen sisarensa asuvat Australiassa, mutta molemmat ovat palanneet kotiin, joten tuntuu hyvältä, että hän ja hänen äitinsä eivät ole yksin. Olen vierailut heidän luonaan 3 kertaa siitä lähtien, kun kuulin surullisen uutisen, mutta hän asuu kaukana, joten en ole voinut olla pitkiä aikoja heitä tukemassa. Keskustelemme kuitenkin puhelimessa joka aamu, vaikka hän onkin murtunut. Muokkaus 2, en ole kertonut miehelleni JN:stä, enkä aio tehdä niin. Jos John ja minä sattuisimme päätyä yhteen, kaikki sen tietävät, mukaan lukien mieheni. Mutta emme aio kertoa miehelleni tai kenellekään siitä, miten John ja minä tapasimme. Päätimme sen jo kauan sitten, kun unelmoimme tulevaisuudestamme yhdessä, ettemme kertoisi entisille kumppaneillemme miten tapasimme. Se on parasta kaikille osapuolille. Pidän tästä lupauksesta kiinni. Se on vain meidän asioidemme, eikä kenenkään muun. Emme tiedä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. John asuu toisessa kaupungissa 8 tunnin ajomatkan päässä. Emme ole puhuneet meistä pitkään aikaan. Meillä on paljon menossa elämässämme. Kaikki mitä välitän juuri nyt on, että hänen äitinsä voi paremmin tai ainakin ei kärsi. Päivitys 4, hei kaikki, toivottavasti teillä menee hyvin. Olin täällä noin vuosi sitten kertomassa tarinaani. 2 vuotta sitten sain tietää, että mieheni oli suhteessa erääseen työntekijäänsä, joka oli tuolloin naimisissa. Vuosi sitten olin täällä kertomassa tarinaani. Poistin viestini, mutta löysin ne kaikki yhdestä paikasta, kun googlasin itseni. Sisällytän vanhan tarinani bioni alle niille, jotka eivät muista tai tiedä tarinaani. Myös tavallinen varoitus, että englantini on huonoa ja viestini pitkiä ja valittavia. Pahoitteluni. Minulla on ollut elämäni vaikein vuosi. Vaikka kaikki ei ole ollutkaan negatiivista, minulla on nyt mahtava työ hyvässä yrityksessä ja mahtavat ja tukevat työkaverit. Olen niin kiitollinen siitä. Asun nyt omassa asunnossani. Tuossa se suuremmoisuus päättyy, koska ei ole merkitystä kuinka kauan olet tuntenut henkilön, kuinka paljon olet luottanut ja rakastanut heitä tai kuinka paljon luulit heidän rakastavan ja arvostavan sinua. Et todella tunne heitä ennen kuin olet pohjalla heidän kanssaan. Entinen aviomieheni, edelleen laillisesti naimisissa, koska hän kieltäytyy allekirjoittamasta mitään papereita, on osoittanut vain julmuutta ja kostonhalua minua kohtaan, ja joskus myös tytärtämme kohtaan, saaden minut kyseenalaistamaan miksi olen valinnut sekoittaa asioita. Ajattelin tekeväni kaiken tämän vauvani vuoksi. Halusin antaa hänelle arvokkaan elämän ja vahvan roolimallin minussa, onnellisen ja tyytyväisen äidin olla hänen sankarinsa. Silti hän kärsi eniten tämän aikana. Kun kerroin miehelleni suunnitelmastani lähteä hänestä, hän oli aluksi kieltäväinen, mikä oli huonoa, mutta se ei ollut mitään verrattuna siihen, kun hän tajusi, että puhuin totta. Hän käytti kaikkia mahdollisia keinoja murskatakseen minut ja estääkseen minut lähtemästä. Hän aloitti uhkauksilla täydestä huoltajuudesta, sitten hän otti kaikki omaisuuteni. Hän sai päähuoltajuuden tyttärestämme ja kieltäytyi antamasta minulle mahdollisuutta nähdä häntä, vaikka oikeus teki päätöksen, että minulla oli oikeus ja kyky jakaa huoltajuus.
Koska hän väitti minun olevan rahaton ja kärsivän mielenterveysongelmista, olen hoidossa masennuksen ja PTSD:n takia, en pystynyt näkemään tytärtäni 8 viikkoon byrokratian takia ja tunsin tulevani hulluksi sen takia. Harkitsin jopa palaamista hänen kanssaan saadakseni tyttäreni takaisin. Kun lopulta näin hänet, minulle myönnettiin jaettu huoltajuus. Hän oli niin vihainen ja rikki, kertoen kuinka paljon hän vihasi minua ja kuinka halusi olla isin kanssa. Hän sanoi tyttäreni vihaavan minua, koska olen huono äiti, vaikka tiesin hänen myrkyttävän hänen mielensä. Vaikka meillä oli jaettu huoltajuus ja hän alkoi taas lämmetä minulle, hänellä oli silti vaikeuksia rakastaa minua. Ensimmäisenä päivänä hänen ollessa isänsä luona, kunnes voitan hänet takaisin ja hän on melkein taas normaali, iloinen itsensä viikon lopussa ennen kuin hän palaa isänsä luokse ja julma kierto alkaa uudelleen. Hän yritti kaikkea, jotta omaisuuttamme ei jaettaisi avioliittosopimuksen mukaisesti, mutta se ei ollut minulle mikään prioriteetti. Vaikka minun olisi pitänyt aloittaa alusta, olin valmis antamaan hänelle mitä tahansa, ettei hän olisi vihaisempi minulle, jottei hän ottaisi sitä pois tyttäreltämme. Kerran hän ehdotti, että jättäisin hänelle kaiken ja luopuisin kaikista oikeuksistani, ja hän antaisi minulle täyden huoltajuuden. Luulin, että jotain viimein kuuli rukoukseni ennen kuin hän muutti mielensä ja nosti uuden kanteen vaatiessaan täyttä huoltajuutta. Hän leikki kanssani koko tämän helvetin ajan. Tunsin epäilyksiä ja katkeruutta itseäni kohtaan, miksi en vain totellut ja pysynyt hänen kanssaan kunnes tyttäreni olisi vanhempi. Itseepäilys ja pelko olivat lähes halvaannuttavia, ja eräänä kesän alunpäivänä kirjoitin hänelle hyvin pitkän kirjeen, muistuttaen häntä rakkaudestaan tytärtään kohtaan ja lupauksestaan hänelle tämän syntymän aikaan, tehdä kaikki suojellakseen häntä. Muistutin hänelle, että olen vain nainen ja hän voi ja on voinut korvata minut milloin tahansa, mutta että hänen tyttärensä on hänen tyttärensä. Pyysin häntä olemaan käyttämättä häntä satuttaakseen korvaamattoman ihmisen. Älä käytä arvokasta aarretta aseena tuhotaksesi halvan kohteen, jonka olet helposti aiemmin korvannut. Hän ei vastannut minulle, mutta hän lopetti tekstiviestit ja puhelut minulle muihin tarkoituksiin kuin tyttärellemme. Hän on ollut onnellisempi ja hän sanoo rakastavansa minua ja isää. En tiedä oliko se kirjeeni, mutta hän vain lopetti kaikki yrityksensä satuttaa minua. Kerran, kun hän jätti tyttäreni luokseni, hän pyysi anteeksi kaikesta mitä oli tehnyt, aina pettämisestä alkaen, ja sanoi rakastavansa meitä ja lupasi olla enää satuttamatta. Hän on pitänyt tämän lupauksen. Koko tämän ajan tammikuusta lähtien, kun asuin vielä hänen kanssaan, hänellä on ollut on-off-suhde 25-vuotiaan naisen kanssa, joka, kun en saa nähdä tytärtäni enemmän, koska saan hänet jopa hänen viikkoinaan, huomaan toivovani heidän palavan yhteen, jotta voin saada tyttäreni luokseni vakinaiseen kotiin. En tiedä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, ja toivon, että tyttäreni antaa meille anteeksi sen, minkä olemme hänen kauttaan käyneet läpi. Usein kadun avioeron pyytämistä, kun hän on vielä niin pieni, ja toivon, että olisin odottanut ainakin siihen asti, kun hän olisi tarpeeksi vanha ymmärtääkseen. Mutta joskus tuntuu siltä, että se oli oikea päätös silti. Toki en koskaan saa tietää. Mitä taas Johaniin tulee, hän asuu edelleen kotikaupungissaan lähellä äitiään. Hänen äitinsä on hyvin sairas, ja mikään sytostaatti tai toimenpide ei enää auta. Olen vieraillut heidän luonaan niin usein kuin olen pystynyt. Hän on ollut suuri tuki tämän kaiken keskellä, mikä on saanut minut aina tuntemaan syyllisyyttä, kun ottaa huomioon, mitä hän itse käy läpi, mutta hän on aina sanonut olevansa iloinen kuunnellakseen ja tietääkseen. Soittelemme ja tekstailemme toisillemme joka päivä. Viime kuussa, kun miehelläni oli tyttäreni matkalla perheensä kanssa, John ilmestyi ovelle. Hän sanoi vain haluavansa nähdä minut ja että hän oli varannut hotellihuoneen, jota hän lopulta ei käyttänyt. Hän vietti viikonlopun kanssani asunnossani ja se oli ensimmäinen kerta, kun annoin itseni olla hänen kanssaan. Hän oli kaikkea mitä olin kuvitellut ja enemmän. Hän sanoi rakastavansa minua ja kaikki mitä pystyin tekemään oli olla aloittamatta itkemistä surkeasti. En tiennyt, että oli mahdollista rakastaa jotakuta näin paljon. Johnin avioero on saatu päätökseen, mutta olemme päättäneet olla tekemättä suhdettamme julkiseksi ennen kuin elämäni on järjestyksessä.
Olemme odottaneet 2 vuotta, mitä ovat muutamat lisäkuukaudet. Olen nyt paljon onnellisempi ja olen toiveikas tulevaisuuden suhteen, en vain oman vaan kaikkien puolesta. Toivon, että kaikki voivat jatkaa eteenpäin ja olla onnellisia.